Ei, se on vittu. Missä meidän kamat on? Missä viimeksi keikalla? Missä me oltiin viimeksi keikalla? Taisi olla muuten Jenkeissä. Onks taas niin? Vittu! Koskaan sekään. No, lähdetään patelemaan. No, se nyt on jäänyt kuin jääkaan. Passas Roopelle jotain Roomaa 10. päivä. Roomaanko? Kaikki tiet vievät. Olisiko sulla ollut mitään tähän sanottavaa? Ei yhtään mitään, paitsi lähdettiin käymään. Nyt lähdetään käymään. Just lähdettiin käymään. Just. Mitäs pojat, kiitos sulle? Lähdettiin käymään. Kämppää mennyt altaan. Tarvittais nyt pikaisesti käteistä rahaa. Me ei pystytä treenaamaan, me ei pystytä tekemään uusia biisejä eikä mitään. Tarvittais soittimet ja pelit ja... Niin. Eikä meillä oo kyllä kämppääkään. Herra johtaja. Eiks vakuutukset oo kunnossa? Ei, kun me mentiin sinne baariin ja sitten tää unohti soittaa sit sinne Pennialle. Niin. Sampo oli just kiinni. Oikeesti niin myynnit on ollut ihan surkeita. Ei mä oikein. Täytyy miettiä Me luvataan, että myynnit todellakin myynnit nousee. Joku hyvä sinkku tossa keväällä, hei. Sinkkudiili. Okei. Sinkku vastaan saadaan rahaa. Okei. Hyvä homma. Tossa, No niin, joo. Kiitoksia herra johtaja. Kiitos. Kiitos. Somebody put something in my drink. Somebody. Another night out on the street, stopping for my usual scene. White tender please. Vodka and tonic's my favorite drink. I don't like anything colored green. That just stinks. It's not for me. It feels like Matkajohtaja Laiho. Mitäs meillä nyt sitten, että... No ettei me vaan tuonne Muuramjärvelle olta sattumassa menossa. Just joo, ketäs vittua sulla on täällä takahuutarissa? Viikinki, Pelle, Napoleon palomies ja Napoleon. Just. Sota ongelmia sen kanssa. Nyt sillä eikä millään tietenkään. Ei, kun me otettiin tossa poikien kanssa miettimään, kun me ollaan nyt sen verran vedetty samalla outfitilla niinku lavashowta ja tälleen, että Joo. kokeillaan jotain uutta. Tää on nyt ihan kokeilu asteella tätä DVDtä varten, että Just joo. palautetta odotetaan sitten ihmisiltä. Just. No niin pojat, nyt tuli sitten rahaa. Noniin. Nyt on Raha meni jo. Oho. Sinkkudiili. Sinkkudiili. Niin joku sinkku pitää varmaan tehdä. Raha on, saadaan varmaan usein. Varataanko studio saman tien? Varataan studio, soitako kipolle? Minä soitan Kipolle, joo. Sille. No niin. Halo, Kippo. Moi, Laiho, terve. Niin, me pitäis sinkku duunata. Pitäisikö? Joo, pannaan huomiseksi joo. 2 biisiä. 2. Ei me tarvita niin monta päivää. Pannaan reilusti 4 biisiä. 4 biisiä. 4 biisiä. Monta? 16? 20? Parikymmentä. 20 pistetään joo. Huomiseksi. Noniin, kiva. Huomenna sit nähdään. Moi, joo. Ilmalla käydään tekee biisit. Käydään ilman. Joo, käydään. Jos Mutta me pitäis saadaan saada treenikämppä. kämppä. No meillä on rahaa, me saadaan kämppä. No joo, totta. Mut sit pitäis niinku... Tehdään pari biisiä siinä. Ei vasta No, puolet. tänään pitäis vielä lähteä sinne studiolle. Olisiko sulla mitään riffejä? Pari rock. Puolet meni kyllä jo keittoon. Ei mitään heavy-riffejä. Ei meni joo.
Iltaa. Tässä vierellä näette Toivo Kesselin valmistavan lumiteoksen luontaistuote-elokuvasta Keisarileikkaus. Kuten näette, liukamäki ei oikein liukunut, mutta jos viikinkin antaisi mulle vähän vaseliinia, niin sitten voitaisiin rasvata mäki. Hei, Koppelo on kiivennyt johonkin UFO. Tästä ei saa hyvää suunnitelmaa keskellä mistään. Suolainen sauna. On kyllä löydyt. Tuo miesköyhien temmellyskenttää. Kyllä on muuten alaston miesruutu, se on kaunis. Se on kaunista katsomaan. Kyllä oli saunassa lämmintä. Podomjärven jäällä. Erilaisella sellaisella. Legendaarinen. Täältä homma lähti liikenteeseen ja täältä homma jatkuu. Joo. Kämppää tarvis, kun mulla on bändi ja jätin kurittomaksi, niin olisiko mitään saumaa? Että pojilla on oikein niinku bändi. Joo, meillä on bändi, joo. Julkaistiin kerran yksi levykin. Joo, kerro. Mitähän te niinku aiotte tehdä? Puukkia soittaa, puukkia Niin, soittaa. että kun teillä olisi jotain kämpää, kun ei meillä ole mitään. Ja ihan siis niinku rahakin maksaa. On ilman muuta, joo, saman tien maksetaan. Ota vaikka huikka vielä Ja niin. minkähän näköistä kämppää niinku pojat haluaisi? Voin mä siitä huikasta Pitäis olla tuota nyt täysin Se varustettu olisi melkein, kun meillä soittimet pöllettiin, pitäisi olla semmonen, missä on soittimet valmiina. Jos se millään muuta on mahdollista. No eiköhän se sitten järjesty. No helvetti. Kiitos sulle siitä. Joo, mä kättä päälle. Papereihin ja... Nimet papereihin jo. Ota nyt vielä huikka kumminkin, että ei taas ihan fullahtunut tää homma. Ei helvetti. Tulkaa vaan tästä. Tää on tää kämppä. Just joo. Tää tässä. Tässä on tää kämppä ja täällä on nää soittimet ja täällä on teille viinaa ja... Hyvän näköinen. Onko tähän ok niinku... Mun mielestä on vähän epäilyttävän näköisen. Tuntuuks tää hyvältä? Tää on just semmonen mitä me ollaan haettu ihan oikein. Tää on joo. Tää on helvetti. No niin, kiitos. Good girls don't drink whiskey. Täällä
näemme baarikaapin. Se on Marshallin alakaappi. Mutta miten kauan? Ei, Voi jumpa, pitäisikö ottaa No. Kiitos teille tästä. Siis se kohta, missä mä en tiedä mitä tää aukeaa, niin se voidaan sitten ottaa niinku... Mulla oli pokeria tuolla. No niin. Se ei jaksa yrittää koko rundin. Hei, älä tuo loussa! Miksei? No mikä sitten kun vitun kasvissyöjän merkki vai? Vai se kasvissyöjän merkki? Jaa. No modifioin. Et jumalauta. No modifioin siitä pentti. Tuolta pelleen sakki. Kerro pelleen sakki. Ei pentti on monsteri. Hei! Joskus sinne ehkä pääsee Ehkä jos vai jotain, niin siinähän sitten. Ladies and gentlemen, Ostakaa Hoppus tää Street Live here hyvä again. kiva it's a place that we usually go into after rehearsal. I drive in 24/7, open all the time of course. Right now we're about to order. If anybody's interested, I'm about to order some coffee and 6 rolls. Thank you very much. Okay, sure, thanks. Okay. Juustopurilainen 2 kahvia. Lexi here with the shoulder bottom. He's right here, well right there as a matter of fact. Oh, right there. At the center of Helsinki, our home and Hometown. hometown. Hometown, As a matter of fact, yeah, thank you very much indeed, Janne. Small town And meaning. we're about to show you some places that we don't give a fuck about, but I mean you might not have seen before, so I mean we're gonna show them to you, so just enjoy or then don't. Hei, Boulevardi. Meni sinne. Hei, pysäytäpäs pikkusen. Vedetään tähän näin. Joo. Back up. This place is called the Ruttopuisto Park of Black Death. That's where all the half of Finnish population died when it was time for Black Death. No, like the disease. Those boys are having fun with Christmas trees. I wanna say it right the light, dude. Black Death. My name is Black Death. I am so glad we stopped over here because you know now you can see this church and this graveyard of Black Death. Siinä nähtiin, että pojat tanssivat ruistopuissa. Johnny. Mitäs kuule Aleksi, mitäs meillä tänään? Meilläkö menee? Meillä menee helvetin hyvin. Mitäs sulla menee? Kiitos. Mä Mä en oo tämmöisen käynnissä, miksi mä oon? No, mutta ne hetken, mulla on ratkaisu siihen. Oletko veneet? Kapteeni vittu. Kapteeni vittu hoitaa. Ai sulla on viskiä siinä. Jumalauta, mitä sä niinku luulet, että mulla täällä niinku olis? Ai helvet. Pojat juo siellä Kapteenille kanssa. toiset vaan hävitti.
Alright people, I mean, well, right there on the right, I mean, you see the Sibelius motherfucking monument right there. And it's lit up and everything. It's kind of cool. And I mean, I don't know why we're doing this, but we're supposed to show you... What? It's done by a grandma. Siinä what? Turpa kiinni, Pelle. I mean, we're supposed to show you like some stuff from Helsinki. I mean, there's one thing. I mean, it's a famous composer. So there it is. Thank you very much. That's why we all the Japanese do. Well, then what do you want to say? Well, we were supposed to announce that we are gonna go into this club. All right, yeah, right. Okay, well, okay, fine. Just take it again. Okay, dude. You know what, dude? Huh? Okay, we're right in here, like downtown, like very motherfucking in the middle of Helsinki right now, and we're gonna be in Tavastia Club right now. In about like legendary Tavastia Club in about like half an hour, and we're pretty much wasted already, but we're gonna be so much more fucking hammered. And dude, you know what? Just like you. I'll tell you something about Tavastia. Do not go in there. Do not go in there. Alright, Tavastia in Helsinki. It's gonna be the fucking night of the night. It's gonna rock. Take it easy. Varo autoi. Tail rock. Playing all the time. Moi. Heikko. Niin sä tuolla sä käydät matkaa. No niin. Missä me mennään? Joo. Häh? Studio! Asti, ai saatana, studio. Okei. Ja nytkö? Hetikö? Ei vittu, okei, Venäjä. Hei jätkät hei. Kekkonen hei. Hei jätkät studio on nyt hei. Hei studio. Meillä on studio. Ei mitään mennä nauhoittaa sinkku. Hei sinkku hei. Mikä vitu sinkku? Jätkät nyt ihan tosi hei. Hei koppi sinkku hei. Se mistä me saatiin ne fyrkat. Ai niin se vitu studio! Joo. Meidän pitää olla siellä jo tänään. No. Ei vittu. Nyt me on vittu kiinni. Nyt on saatana kiinni. Onks siellä? Ui! Ai ei jaksa vai millä sä vittu selität nää meidän hatut ja nää vittu serpettiinit?